Tervetuloa. Seuraava pelataan Quake 2 viidettä osaa. Tällä hetkellä Strokkien ammusvarastossa ja yritetään kerätä kaikki mikä käteen jää. Voi perse. Wow. Joku saalari, josta pääsee jonne, josta tullaan pois jossain vaiheessa. Mä nyt en muista enää tot mistä, mutta... Ei jostain kohdasta löytyy kuitenkin aina. Trespasser! Joo. En oo muuten vielä kuollut kertaakaan tossa näin. Mä tuun ihan varmaan jossain kohdassa kyllä kuolemaan ihan saatanasti tässä varmaan. Sitten te joudutte kärsimään montaagista. Musiikkikevennyksestä. Oho, se sai mut iskettyä tosta lattian läpi. Tai, niin. Ammukset ja terveyspisteet sieltä, niin... Tossa on yksi kaveri, ei ookaan. No niin se tuli jo sieltä läpi, no. Ei maahan mitään. Tää ylöspäin on suunta. Pudotetaan laatikot noitten homojen päälle. No. Sitten mennään alaspäin vähän sen tosta näin. Noin. Tiputetaan tää silta ton jätkän alta. Ahaha, sinne jäit. Käydään hakemaan yks ase tosta saman tien. Ilman sitä tää jatko tästä tulee olemaan vähän hankalahkoa tossa. Vaikea tilas kuitenkin. Siin. Toinen hyvä ase, joka kuluttaa perhänän paljon panoksi. Tää on vaan tosta alas Kiinasta. Vähän turhan tehokas. Noit tyyppejä vastaan ei tarvitsis niin hirveesti. Tulee meidän pakolliset käärmeet taas vaihteeksi tossa näin. Mä otin hissistä vissiin osumaan vähän. Joo. Tästä tuolta käydään avaamassa. No johon mä nyt en pääse ylös. No ei sitten. Mennään tosta. Oi. Noin. No jatkat kestää jonkin verran osumaankin näköjään. Kiitos. Miks mä nyt osaa tätä hommaa vieläkään? Joo, no en näköjään. Tää on vähän... Ois kiva, jos noit granatteet pystyis helpommin heittämään ylöspäin, mut ne on vissiin tarvittu vähän erityyppiseen toimintaan. Noin. Näköhän sieltä purkaa ulos jotain mömmöjä. Tääkin varmaan pitäisi nyt sitten tehdä joku tallennuspiste varmaan.